Eniten päävoittoja osuu tietysti sinne, missä asuu eniten ihmisiä. Helsinkiin niitä on siten pamahtanut lähes 430 kappaletta ja Tampereelle lähes 150. Kun tarkastellaan päävoittojen kappalemäärää suhteessa kunnan väkilukuun, löytyy onnekkain kunta Pohjois-Pohjanmaalla sijaitsevasta 2000 asukkaan paikasta. Sieltä löytyy Lakeuden katedraali ja kunnan nimi on Lumijoki. Eniten päävoittojen euroja suhteutettuna väkilukuun on mennyt Etelä-Karjalan maakuntaan, jonka pohjoisrajalla sijaitsee suuri Jukajärvi, keskisyvyydeltään maamme syvin järvi. Ruotsinkieliseltä nimeltään kunta on Ruokolax, eli Ruokolahti.